tosiaan mun puheenvuorossa on tarkoitus käydä läpi vähän hallitusohjelmaa hyvinvoinnin ja terveyden, ja käyn myös siitä turvallisuuden näkökulmasta, minkä tuossa Markkukin otti avauspuheenvuorossa esille. Et meillä on tällainen vähän laajempi näkökulma aika lailla nyt näissä asioissa kaiken kaikkiaan yritetty ottaa esille. Mulla on tosi iso joukko PowerPoint-kuvia. Mä en kaikkia käy niitä läpi tässä, varmasti hyppäilin muutamia yli, mutta tämä esitys tulee saataville kaikille, että voitte niihin tutustua sitten myöhemmin vielä tarkemmin. Tuossa avauspuheenvuorossa jo tosiaan Markku Tervahauta jonkun verran jo koskettelikin tätä hallitusohjelmaa ja sen sisältöjä. Tässä näkyy nämä meidän pääteemat, mitkä uudessa hallitusohjelmassa nyt on. Eli nyt hallitusohjelma on vähän erityyppinen kuin mitä aikaisempina kausina on ollut. Eli on lähdetty tämmöistä ilmiöpohjaisuudesta. Eli lähdetty rakentamaan niitä sisältöjä tiettyjen teemojen ympärille. Ja se on ollut toisaalta niin kuin aika hyvä ja hieno asia sikäli, että niin kuin tuohon nyt on kirjattu, niin esimerkiksi hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja eriarvoisuuden kaventaminen on poikkileikkaavina teemoina varsin monissa näissä. Hyvin ilahtuneena tätä ohjelmaa virkamiehenäkin olen lukenut silloin, kun tämä julkistettiin. Eli siellä on todella paljon otettu huomioon muilla sektoreilla valmistelussa hyvinvointi, terveys, eriarvoisuuden kaventaminen. Se on hyvä, mutta toisaalta se on meille iso haaste siinä toimeenpanossa. Eli kun sitä on vähän joka puolella, miten me kootaan se yhteen, miten me viedään sitä yhdessä eteenpäin. Tämä ei koske pelkästään meitä tuolla ministeriössä, vaan tämä koskee tietysti ihan kaikkea muitakin, koko meidän omaa toimintakenttää. Eli miten me saadaan rakennettua niille kirjauksille käytännön konkretiaa ja työtä ja vietyä niitä eteenpäin. Ettei käy niin, että ne on vaan niitä kirjauksia, jotka jää sinne ilmaan. Siinä on olemassa sekin riski aika lailla. Tähän kuvaan on erityisesti laitettu eri värisellä tuo keltainen, oikeudenmukainen, yhdenvertainen ja mukauttava Suomi. Se on se, joka päävastuu valmistelussa oli sosiaali- ja terveysministeriöllä ja meidän hallinnon alalla. Ja jossa on kaikkein eniten nimenomaan soteen liittyviä sisältöjä. Mutta todella niin kuin tuolla muista otsikoista löytyy hyvinkin paljon sitten näitä poikkileikkaavia teemoja. Vähän sisällöistä. Ennen kaikkea tuossa, kun oli se keltainen pallukka siitä sote-kokonaisuudesta, niin tässä näkyy listaa siitä, että mitä kaikkea hallitusohjelmaan on kirjattu nyt, mitä kaikkea on työn alla, ja näistä jo tuossa aikaisemmin vähän kuultiinkin. Eli toki sote-uudistus ilman muuta, mutta sen lisäksi on hyvin vahvasti iäkkäiden palvelut, vammaispalvelut, lapset, perheet, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, asiakasmaksut, digitalisaatio ja niin edelleen. Eli koko tämä lista, täällä on todella paljon isoja, hyvin konkreettisia asioita, joita viedään eteenpäin, ja joiden pohjalta sitten tulee erilaisia, niin kuin esimerkiksi mielenterveysasioista, oma mielenterveysstrategiansa, hyvin laaja-alainen, poikkihallinnollinen, samoin iäkkäiden palvelujen osalta ollaan ikäohjelmaa valmistelemassa poikkihallinnollisesti, hyvin laajasti muiden sektoreiden kanssa. Eli näiden otsikoiden sisällä ollaan viemässä eteenpäin konkreettisesti asioita hallitusohjelman toimeenpanossa. Ja parhaillaan itse asiassa vielä viimeistellään näitä suunnitelmia siitä, että mitä nämä konkreettisesti tulee tulevina vuosina olemaan. Jos sitten palataan siihen, että mä mainitsin, että hallitusohjelma on hyvin poikkihallinnollisesti hyvinvoinnin ja terveyden ja turvallisuuden edistämisen näkökulman esille ottava, niin tässä on kuva, joka on varmaan kaikille tuttu, tai toivon, että on tuttu, jotka tekevät hyvinvoinnin ja terveyden ja turvallisuuden edistämiseen liittyvää työtä. Eli kuvaa tavallaan sitä, miltä pohjalta me ollaan itse asiassa vuosia tehty työtä. Se on hyvä pohja myös, kun mietitään sitä, että millä tavalla niitä hallitusohjelman poikkihallinnollisia linjauksia viedään eteenpäin. Mihin me pyritään, miten me toimitaan ja mihin kaikkeen tämä työ kohdistuu. Ja silloin siellä tarvitaan todella, niin kuin tuossa sateenkaarikuvassa näkyy nuo eri sektorit ja eri toimintalohkot, niin että tavallaan tältä pohjalta hyvin voisi sanoa, että hallitusohjelmassa nyt viedään eteenpäin sitä, mitä me olemme tehneet jo pitkälti ja miten me ollaan tätä työtä hahmotettu. Jos sitten poimitaan hallitusohjelmasta nimenomaan niitä linjauksia, jotka koskevat hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden edistämistä, ihan selkeästi suoraan lainattuja kirjauksia, niin tässä näkyy nämä 6 ranskalaista viivaa, pallukkaa, jotka voisi sanoa, että on ehkä niin kuin selkeimmin, konkreettisimmin asiaa esille nostavia, nimenomaan ehkä tuolta soten näkökulmasta. Eli hyvinvointitalous uutena käsitteenä. Mä käyn sitä vähän tarkemmin läpi vielä tuolla myöhemmin. Sitten toisaalta ihmisten omat mahdollisuudet tehdä hyviä valintoja. Toisaalta sitten päätösten hyvinvointi- ja terveysvaikutukset. Eli hyvä mandaatti nyt lähteä toimimaan tällä alueella, mitä tekin kaikki olette toivon mukaan jo tehneet hyvin paljon omilla tehtäväalueillanne. Toisaalta sitten sinne sote- ja sote-yhteistyökumppaneiden mahdollisuudet luoda elintapaohjauksen hyviä toimintamalleja, toteuttaa ennaltaehkäisyjä toimia. Se on kirjattu tuonne hallitusohjelmaan.
riippuvuudet, tapaturmat, väkivalta, niiden vähentäminen ja toisaalta sitten järjestöjen toiminta hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Eli tällaisia aika konkreettisia asioitakin hallitusohjelmaan on kirjattu, mutta toki ne on kirjattu sinne näin ja nyt me tarvitaan myös siihen konkreettia, että miten me viedään näitä eteenpäin käytännössä. Mutta näistä meillä löytyy nyt tuki tuolta hallitusohjelman kirjauksista. No sitten jos mietitään tuota, me palaan vielä tähän poikkihallinnollisuuteen. Kuntien rooli on ollut hyvin tärkeä ja kuntien rooli tulee olemaan hyvin tärkeä siinä, kun me viedään näitä asioita eteenpäin. Voisi sanoa, että niin kuin itse asiassa Markku Tervahautakin tosiaan viittasi siihen, että me ollaan kansainvälisesti monessa asiassa edelläkävijöitä, niin tämä on ehkä sellainen, missä voidaan sanoa, että me voidaan todella olla ylpeitä. Meillä suomalaiset kunnissa tehtävä hyvinvoinnin ja terveyden ja turvallisuuden edistämisen työ on ainutlaatuista. Se on sellainen, mitä voidaan mistä tahansa ylpeästi esitellä ja missä todella niin kuin on hyvä pohja myös tuleville vuosille, ja kun mietitään tätä hallitusohjelman toimeenpanoa. Eli siellä on nämä kaikki toimijat, jotka tarvitaan ja jotka yhdessä voi viedä eteenpäin sitä, että kuntalaisten hyvinvointi- ja terveyserot vähenee ja ihmisillä on paremmat mahdollisuudet osallistua itseään ja omaa yhteisöön koskevaan päätöksentekoon ja niin edelleen. Eli tavallaan meillä on olemassa tällainen aivan ainutlaatuinen alusta, jonka rooli ei tule katoamaan, vaikka me puhutaan sote-uudistuksesta ja meillä tulee uudet alueorganisaatiot toivon mukaan tämän hallituskauden aikana, niin siitä huolimatta kuntien rooli edelleenkin on ihan yhtä merkittävä ja tärkeä tulevaisuudessakin. Ja nämä työkalut, mitä siellä on käytössä, nämä on hyvin tärkeitä, niin kuin tuossa tosiaan pääjohtajan puheenvuorossaan nosti esille, niin tämä tieto toiminnan perustana on hyvin tärkeä tuossa hallitusohjelmassa ja se samalla tavalla myös siellä paikallisesti kuntien strategisen johtamisen lähtökohtana. Tieto, toimivat rakenteet, resurssit ja toisaalta myös sitten tämä asukkaiden oma aktiivinen osallinen rooli ja poikkihallinnon yhteistyö. Eli kaikki tämä niin kuin tavallaan tarvitaan siihen, että saadaan vietyä eteenpäin myös näitä hallitusohjelman linjauksia siellä paikallisella tasolla. Mutta meillä on tosi hyvä pohja siihen olemassa. No ehkä tässä yhteydessä voisi mainita sen, että teillä nyt ennakkokysymyksiä oli lähetetty etukäteen, niin siellä oli kysytty kuntien tulevasta roolista, mä siitä puhuinkin tuossa jo, mutta ehkä tässä yhtenä yksityiskohtana se, että meillähän edellisellä hallituskaudella ja jo sitä ennenkin vähän valmisteltiin tätä HYTE-kerrointa, eli kannustimia kunnille ja tuleville maakunnille hyvinvoinnin ja terveellistymisen toteuttamiseen. Se työ on edelleenkin nyt etenemässä ja valtiovarainministeriön johdolla nimenomaan sinne kuntien suuntaan ollaan nyt joka tapauksessa kehittämässä tulevina vuosina tätä kerrointa. Eli et vaikka tämä sote-uudistus etenee omaa rataansa, niin tämä kuntien hyvinvoinnin ja terveellistymisen kerroin työ on meneillään ja toivon mukaan saadaan aika nopeastikin sitä vietyä eteenpäin niin, että tämä kerran tulisi sitten käyttöön tässä jo mahdollisesti aikaisemminkin kuin tuo sote-uudistus. Eli työ etenee siltä osin kunnille tukea tässä. No sitten mä sanoin, että mä otan vähän tarkemmin esille tuossa hallitusohjelmassa mainitun hyvinvointitalouden eteenpäin viemisen. Tämä on teema, joka on ollut, Suomihan tällä hetkellä tuolla EU-neuvoston puheenjohtajana ja nimenomaan siellä meidän sosiaali- ja terveyssektorin pääteemana on ollut hyvinvointitalousteeman eteenpäin vieminen, eli economy of well-being. Ja se on ollut aika mielenkiintoinen harjoitus sikäli, että nyt meidän puheenjohtajuuskausi alkaa olla jo vähän niin kuin puolen välin yli, niin tämä hyvinvointitalousteeman eteenpäin vieminen on ollut siis todella, voisi sanoa, menestystarina sillä tavalla, että se on saanut valtavan hyvän tuen tuolta muista jäsenmaista, pidetty tosi tärkeänä ja monella tavalla tuntuu, että varmaan eteenpäinkin mennään tämän jälkeen. Meillä on nostettu siellä esille sitä, että miten me otetaan rinnakkain ihmisten hyvinvointi- ja talouspolitiikka, eli hyvinvointipolitiikka, talouspolitiikka samalle viivalle. Molemmat vaikuttaa toinen toisiinsa, on edellytyksenä toinen toisilleen ja sitä nimenomaan yritetty viedä eteenpäin. Me ollaan siellä EU:ssa yritetty joidenkin esimerkkien kautta nostaa tätä esille, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Me ollaan nostettu mielenterveys, esimerkiksi työelämän näkökulmasta mielenterveys on mitä suurimmassa määrin myös taloudellisesti iso asia. Toisaalta me ollaan nostettu sitten yleisiä tällaisia ehkäisevään toimintaan liittyviä asioita. Me ollaan nostettu antibioottiresistenssi, eli tämmöisiä konkreettisia asioita, joiden kautta me on saatu niin kuin avattua sitä, että mistä on kysymys. No, työ jatkuu siellä, mutta
se, mikä tässä oikeastaan voisi heittää pallona, on se, että me EU:ssa viedään tätä eteenpäin, mutta nyt meidän pitäisi viedä myös kansallisesti sitä. Ja toisaalta mä näkisin, että tämä on sellainen mahdollisuus meille, että me ollaan EU:ssa saatu profiloiduttua tällä, me ollaan siellä yritetty kehittää tätä asiaa, nyt meillä on mahdollisuus ja toivon mukaan myös käytetään tämä tilaisuus sillä tavalla, että me voidaan myös sitten kotimaassa viedä tätä eteenpäin. Ja voisi sanoa, että ei tämä nyt ole mikään mahdoton tehtävä varmaan, jos ajatellaan, pitkälti tässä on pohjana ehkä se meidän työ, mitä me on tehty terveys kaikissa politiikoissa näkökulmasta. Meidän aikaisemmat puheenjohtajuuskaudet 2006 nosti esille tämän, ja voisi sanoa, että tämä on seuraava askel siinä, että miten me voidaan miettiä sitä, että miten hyvinvointi ja terveys saadaan otettua myös vahvasti talouden rinnalle. Eli tähän kuvaan on nyt vähän koottu sitä, että mitä tämä nyt tarkoittaa. Eli lähdetään siitä, että ensinnäkin yhteiskunnassa niin tosiaan kaikki on osallisia ja kaikilla on mahdollisuudet yhdenvertaisesti hyvää elämää. Tämä on yksi sellainen, mikä on myös tässä tämän talouden näkökulmasta merkittävä, että yhteiskunnallinen vakaus säilyy. Että se on yksi ihan perusasioita täällä. Ja silloin tavallaan voidaan vaikuttaa siihen, että myös talouskasvu on omalta osaltaan osa tätä yhteiskunnallista kehitystä. Tämä liittyy hyvin paljon tuohon YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin, toisaalta sosiaalisten oikeuksien vahvistamiseen. Eli meillä löytyy niin kuin tuo kansainvälinen viitekehyskin hyvin tähän taustalle. Ja tässä kun me on pidetty tätä teemaa esillä tuolla EU:ssa, niin me on nostettu esille se, että meillä OECD-tilastojen mukaan niin ehkäisevään toimintaan terveysbudjeteista käytetään vain noin 3%. Tietenkin silloin on kysymys terveysbudjetista, että ottaa huomioon, että sitä työtä tehdään muuallakin kuin terveydenhuollossa, mutta siitä huolimatta niin tämä kertoo ehkä jotain siitä, että minkälaisessa tilanteessa me ollaan ja mitä me voitaisiin ehkä tehdä toisin. No, tässä on sitten vähän vielä asioita, jotka jotta me voidaan hyvinvointitalousasiaa viedä eteenpäin, niin mitä me tarvitaan? Tämä on oikeastaan niitä asioita, mitä me tarvitaan hyvinvoinnin ja terveyden ja turvallisuuden edistämisessä yleensäkin. Mutta ihan välttämätöntä, jotta me saadaan vietyä tätä kokonaisuutta eteenpäin. Eli miten me voidaan osoittaa se, että mitä hyötyä on hyvinvoinnin edistymisestä ja eriarvoisuuden vähentämisestä? Eli me tarvitaan siihen kunnon työvälineitä. Me tarvitaan sinne selkeästi tietoa, millä me tunnistetaan, miten me seurataan näitä ilmiöitä ja ennen kaikkea sitä, että me voidaan myös saada osoitettua ne yhteydet sinne talousnäkökulmiin. Ja tuo sama, mikä tuolla aikaisemmin oli esillä hallitusohjelman pohjaltakin, niin vaikutusten ennakkoarviointi, hyvin tärkeänä. Ja silloin tarvitaan myös se talousnäkökulma siihen mukaan. Me tarvitaan tietoa toimenpiteiden vaikutuksista, vaikuttavuudesta, kustannuksista. Ja toisaalta se myös vähän uuden tyyppisiä tarkastelutapoja siihen, että minkälaisia, kun on kysymys usein isoista ilmiöistä, laajoista ilmiöistä, joilla on paljon erilaisia ulottuvuuksia, niin miten me saadaan koottua niistä tietoa. Ja tämä on oikeastaan sellainen haaste, tässä nyt ennen kaikkea, että palloa on yritetty heittää tuonne THL:n suuntaan. THL on tässä tosi tärkeä toimija ja varmaan antaa meille tähän paljon työvälineitä ja asiantuntemusta ja tukea. Täällä eturivissä kaikki hymyilee sen näköisen, että näinhän se tietenkin on, eikö niin? Kyllä, hyvä, hienoa. Mutta tosiaan niin mä itse näen tämän mahdollisuutena, eli että me voidaan tätä meidän kansainvälisesti eteenpäin vietyä teemaa myös sitten Suomessa viedä eteenpäin. Samalla tavalla kuin meillä on itse asiassa se terveys kaikissa politiikoissa teemakin on ollut sellainen, jota itse asiassa voi sanoa, että juuri ne kunnat toiminnallaan on vieneet eteenpäin paremmin kuin ehkä me täällä valtakunnan tasolla. No sitten vielä tuohon hallitusohjelman muihin kokonaisuuksiin. Sosiaali- ja terveydenhuollon osalta, niin tässä on nyt kuva, johon itse asiassa Markku Tervahautakin viittasi, eli hyvin vahva painopiste tulee olemaan tai on jo lähtenyt liikkeellekin, on tämä tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusohjelma. Ja sen osana todella niin kun yritetään viedä eteenpäin nyt jatkossa sitä nimenomaan ihmisten lähellä olevia palveluja ja niiden toimivuutta. Tähän on kirjattu noin 5 ranskalaista viivaa, jotka on tämän kokonaisuuden tavoitteena. Eli tällä ohjelmalla ja siihen liittyvillä hankkeilla pyritään lisäämään parantamaan palvelujen saatavuutta, oikea-aikaisuutta, jatkuvuutta ja yhtenä tosi tärkeänä painopisteenä siellä on painotus ehkäisevässä ennakoivassa työssä. Laatu, vaikuttavuus, monialaisuus, yhteentoimivuus, kustannusten nousuhillintä. Ja tässä nyt jälleen kerran näitä palloja heittelen, niin mielellään tuon ehkäisevän ennakoivan työn näkökulmaa tälle porukalle nostaisin esille. Koska kun tätä hanketyötä nyt lähdetään viemään eteenpäin, niin jos ei tämä näkökulma ole mukana siellä, niin kyllä meillä on ehkä hiukan huonolla pohjalla viedä eteenpäin tätä koko sote-keskusohjelmaa. Tuossa on samassa kuvassa myös näkyvissä tuo sote-rakennusuudistuksen kokonaisuus, eli noin 18 maakuntaa alustavasti on tai aluetta tulossa.
5 yhteistoiminta-aluetta ja sitten maakuntien monialaisuutta ja verotusoikeutta selvitellään sitten erikseen parlamentaarisen valmistelun kautta. Tässä on vähän samat asiat vielä listanomaisesti, eli ajatus on linjaus tällä hetkellä, että sote- ja rakenneuudistus käytännössä tarkoittaa noita itsehallintoalueita ja toisaalta hyvin vahvasti tämä julkisten palvelujen vahva rooli niin, että palveluja täydentää yksityisen ja kolmannen sektorin toiminnoilla, niin kuin tähänkin asti on hyvin vahvasti ollut. Parhaillaan on menossa tämä kuntien roolin selvittäminen, että mikä se on tulevaisuudessa. Se valmistuu tämän vuoden loppuun mennessä. Ja myös sitten Uudenmaan osaltahan selvitellään myös tilannetta. Siitä varmaan olette lehdistä lukeneetkin, että keskustelua käydään kovasti, mitä se tulee olemaan ja mitä ratkaisuja sieltä tullaan sitten tekemään. Mutta nämä on vielä todella auki, mitä se tulee käytännössä olemaan. Rahoitus edelleenkin pohjana on se, että menee pääosin maakunnille tai alueille valtiolta tarvevakioituiden kriteerien pohjalta, jota ollaan muokkaamassa. Ja tässä nyt myös sitten tullaan ottamaan huomioon jatkossa myös sekin se hytekertoimen osuus, mutta sitä tehdään nyt jo sitä valmistelutyötä, niin kuin sanoin, niin kuntien osalta. Ja vähän tarkemmin vielä tuosta sosiaali- ja terveyskeskusohjelmasta. Tuossa on kuvattu sisältöjä, mihin sillä pyritään. Eli sujuvat palvelujen saanti, asiakaslähtöisyys, työnjaon kehittäminen, moniammatillisuus ja sosiaalihuollon roolin painotus on hyvin vahvasti nyt painopisteenä. Sitä erityisesti yritetään saada tähän kokonaisuuteen mukaan. Et ei puhuta siis terveyskeskuksista, vaan sote-keskuksista. Johtaminen, näyttöön perustuva toiminta ja toisaalta sitten digitalisaatio ja tämä erityistason konsultaatiot on tarkoitus tuoda mukaan tähän kokonaisuuteen. Ja tutkimus- ja kehittämistoiminta, jotta tavallaan saadaan myös se näkökulma vahvemmin mukaan kuin mitä se on tällä hetkellä ollut. Eli nämä on nyt niitä ajatuksia, mitä tuohon ohjelmaan on ollut suunniteltu. Ja katson, tässä on tämä kuva, mä hyppään tämän yli. Tässä on vähän avattu sitä, mitä kokonaisuuksia on ajateltu tähän kokonaisuuteen. Mä näytän itse asiassa hyppään nyt vähän eteenpäin täältä sote-keskusohjelmaan sen takia, että mä haluan näyttää STM ohjaa tätä työtä, mutta THL rooli tulee olemaan hyvin tärkeä tässä kokonaisuudessa. Eli tulee erityisvastuualueittain koordinaattorit ja täällä on tosiaan valmistelu, näkyy tuossa nimet, ketkä THL:ssä on sitten niitä, joihin voi ottaa yhteyttä. THL:n rooli tosiaan tulee olemaan hyvin tärkeä tässä. Ja nyt parhaillaan on valmisteilla valtionavustusasetus, jolla tullaan myöntämään sitten näihin kehittämishankkeisiin rahaa. Ja tässä nyt tiedoksi tosiaan hyvä teillekin kaikille, että joulukuussa tullaan julkistamaan avustuksia koskeva opas, jossa avataan sitä, minkälaisia sisältöjä vähän käytännössä näihin hankkeisiin halutaan. Ja kun niitä aletaan valmistelemaan, niitä hakemuksia, niin todella niin kuin toivottavasti siellä on hyvin laajalasti mukana myös tämä ehkäisevä toiminta ja hyvän ja terveyden edistäminen, jotta saadaan hyviä hakemuksia ja hyviä kokonaisuuksia sinne alueelle. Eli se on tosiaan tulossa tuossa, aikataulu näkyy tässä vielä, eli todella tuossa joulukuun puolivälissä ja sitten tuossa ensi vuoden alkupuolella tulee sitten tämä hankkeiden ensimmäinen hakuaika. Mä tiedän, että monet alueet on nyt jo aloittanut tätä työtä ja tiedän, että ihan iloisesti olen kuullut, että monilla alueilla on myös nyt jo mietitty tätä hyvän ja terveyden edistämisen kokonaisuutta sinne mukaan. Eli toivottavasti kaikki muutkin alueet ottavat tämän huomioon. Mä näytän muutaman kuvan vielä. Mä tiedän, että tässä on aikataulu alkaa mennä, mutta mä palaan sen verran tänne, että mä näytän tämän. Mä en tätä kuvaa mene sen tarkemmin läpi, mutta tämä on hiukan muokattu kuva sellainen, joka olette ennenkin varmasti nähneet siitä, että kun me viedään hyvän ja terveyden ja turvallisuuden edistämistä eteenpäin, niin siinä tarvitaan yhteistyötä, siinä tarvitaan toimijoita, siinä tarvitaan kunnat, siellä tarvitaan nämä alueelliset sote-organisaatiot, jotka nyt tulevat muodostumaan, ja siihen tarvitaan rakenteet, jotta me voidaan näitä asioita viedä eteenpäin. Eli vaikka me lähdetään sote-keskusasioita nyt viemään eteenpäin omana kehittämishankkeena, niin sote-keskus ei voi yksinään toimia, vaan siellä tarvitaan ne kaikki muutkin toimijat. Siellä tarvitaan myös järjestöt ja muu joukko, joka on näitä asioita viemässä eteenpäin. Eli yhteistyötä ja sille rakenteita. Ja sitten vielä
pari mainintaa. Mä en käy tätäkään tarkemmin läpi, mutta mä mainitsin tuolla aikaisemmin, että järjestöt on hallitusohjelmassa nostettu moneen kertaan hyvin tärkeäseen rooliin. Tässä on kirjauksia, jotka on koottu hallitusohjelmasta. Ja järjestöt todella on sellainen voimavara, joka on hyvin tärkeä ottaa mukaan myös tässä kokonaisuudessa. Te kaikki tiedätte, kuinka tärkeää se yhteistyö on. Se ei ole itsestään selvää. Ja varsinkin nyt, kun taas lähdetään uudelta puhelta viemään eteenpäin tätä koko sote-aluehallintouudistusta, niin tärkeää muistaa järjestöjen rooli. Ja tämän jätän viimeiseksi tässä. Eli vähän niin kuin haasteena, että onko tämä nyt se tulevaisuuden kuva, jonka varaan me voidaan rakentaa tulevaisuus. Onko se, tai toivon mukaan se on tämän näköistä tulevaisuudessa, hyvinvoinnin, terveyden, turvallisuuden edistäminen. Eli meillä olisi hyvinvointitalous, jota kävin läpi, olisi vakiintuneen ajattelutapana, toimintamallina. Eli sen pohjalta vietäisiin asioita eteenpäin. Meillä olisi strategisen johtamisen keskiössä nämä hyvinvointiterveys ja arjen turvallisuus. Tiedolla johtaminen, hyvin vahvasti se, mistä lähdetään liikkeelle. Me tunnistetaan eriarvoisuus ja tehdään päätöksiä, jotka pyrkii vaikuttamaan sen vähentämiseen. Ja me tiedetään ja tunnetaan, mitkä on niitä tärkeitä yhdyspintoja, jotka on välttämättömiä, että voidaan asioita viedä eteenpäin. Meillä on hyviä yhteistyökäytäntöjä. Ja toisaalta, että meillä on myös tutkittu toimintatavat on tutkimukseen ja hyviksi todentuihin käytäntöihin perustuvia. Ja toisaalta myös sitten, että meillä on tämä digitalisaatio, osallisuus, jotka tukee tätä ihmisten ja kuntalaisten omaa roolia. Mä toivon ja uskon, että te kaikki varmaan allekirjoitatte, että tämä on se pohja, johon me pyrimme. Tämä on se, mikä meidän tulevaisuuskuva toivon mukaan sitten on, kun tehdään seuraavia TEA-viisariarviointeja joskus tulevina vuosina, niin voidaan todeta, että näinhän tämä oli, näin me teimme. Hyvä, kiitos.